No niin, se olisi hyvä, että se taas terve. Tehdään tällainen vallan täysin kännykkärapellusvideo. Tämä on aivan täysin kännykällä tehty. Tähän ei ole koskettu tietokoneella. Katsotaan minkälainen tulo. Näitä saa tehty aika paljon helpommin, nopeammin. No, en mä tiedä. Mutta ei ole sitä, että tarvii varsinaisesti alkaa editoimaan. Tämä vaan leikellään nopeammin. Käytän varmaan jotain CapCuttia tai jotain. Niin joo, mulla ei ole siitä muuten maksullista. Että varmaan näkyy joku watermarkki, mutta sittenpähän näkyy. Mitä mä menen äestämään? Ja vielä sitä jyrsittyä. No syy tälle on se, että se jyrsöksen päälle satoo sitten turhan paljon ja se on kuitenkin aika savista, niin se kuorettu aika pahoon. Joku sanoo, mikä karppo, mikä hitsi se oli, niin sitä menen sieltä touhaamaan. Laitettiin, että matalalle tuo äes, että sillä vedetään ihan matalaasti, mutta lähinnä tarkoitus meillä siihen laitetaan kylvökoneeseen luultavasti ne etuladat, mutta ei ole vielä. Niin etulatoilla on tarkoitus paljon touhata sitten siellä sitä, niin sinne nyt sitten joutuu mennä tekemään vähän väärähän aikahan siellä oli jyrsimässä, ei sinne jyrsimässä jälkeen jäljes moitittavaa, mutta se vaan aika kovaksi meni se pinta, eikä se meinaa kuivaa nyt, kun se satoo siihen sen joku, no mä en tiedä paljon siellä oli satanut, meillä oli satanut 10,5 milliä, mutta siellä oli satanut varmaan enemmän, kun siellä oli niinku niiden jälkeen tummemman, märjemmän näköistä, että se on, sinne on 14 kilometriä, niin katsotaan vähän jälkiä siellä. Tää on hyvä, kun täällä tämän tien niin kuin reilusti huonoin osuus onkin asfalttia, että kun tää on tosi loppupeleissä ihan ok tienoja niin kuin muuten. Pari semmoista, mutta niin on vähän koloa, mutta ei oo niin kuin näin paha. Tähän pitää niin kuin oikeasti pudottaa yli niin kuulomimmentä noin 20 vähän allekin, että vähän hissu joutuu ajamaan tämän niin kuin asfalttiosuuden, mutta sen jälkeen saa sitten painaa. Sen jälkeen saa painaa, kun pääsee tästä. Teillä muilla. Tää pitäisi ehdottomasti jyrsiä tästä ottaa sen suokoneen jyrsimä ja jyrsöös. No joo, sit ei oo se kone ei oo käsittääkseni asfalttijyrsinkone. Heillähän löytyy kyllä mun mielestä ihan tuohon tienjyrsöskoneitakin suokoneella. Joo, täällä aletaan ole. Tosiaan se pinta on yhä vähän niinku myöskin, se pitää kosteuden, kun muokattu nuo on tuolla lailla, että hyvä kyllä, mutta vähän tosiaan sato kuitenkin sitten niinku liikaa, että saadaan kuivumaan ja saa heti tulla kylvämään sitten tää äestyksen jälkeen, että täyttää kylvökone vaan ja ajamahan, että nyt tosiaan vaan lähinnä latoilla pelataan, mutta kun kylvökoneessa niitä ei oo tällä hetkellä, niin suunnitteilla kyllä, niin mennään tuohon katsomaan vähän, mitä tosiaan se jälki sitten siitä sanoo. Niin kuin näkyy tästä, niin on pintaan tullut vaihdetaan tuosta vaihteen. Niin, mennään katsomaan. Tähän näin nyt ei tää jää tielle tää raktori. Häiritään auto. Elikkä tällainen voi sanoa, että niinku ettei juuri ukkoa ehkä aika. Niinku näette, että se niinku ei se alta oo kova, vaikka täällä ollaan päisteessä. Mutta se on toi pinta on kova. Ja sillä lailla, että sitä tullaan nyt raapimaan ja samalla saadaan, kun tohon nyt jää kuitenkin tuollaista. Niin nyt kun se on kova, niin muutenhan niinku renkaat ja jyräpyörässä tuossa välissä, niin välipyöräjyrä, niin kyllähän ne niinku tasoittaa tuon sillä lailla aika hyvin. Mutta jos kylvökoneessa olisi etulatat, niin tämä kyllä tosiaan, jos kuinka monta kertaa mä tuun sanomaan etulatat ja sanon etulatat, menis kyllä. Mä alan sitten siitä raapimahan tuolta tuon, niin saadaan korkeutta säädettyä. Mä heitän automaattiohjauksen tukiaseman ja alan ajamaan ja palataan taas jossain vaiheessa asiaan.
justiinsa ajaa, mä tulin tänne niinku, kun toi lähempi lohko, se on kuivempi, niin ajetaan tämä märjempi ensin, tää kuivaa sitten paremmin. Tosiaan tuoresta jälkiä tuloa, harakkuu etulatat ottaa kunnolla, taas sanoin etulatat. Ja tuolta, toi jälkiharaa tuolla voisi kannuttaa, mutta se nyt tulee ainakin kuitenkin se kuohkea pinta, että se, ja se on sieltä syvemmältäkin kuohkea, niin se on ihan noin ihan hyvä. Ja mä tein A+-linjalla, että tehtiin ihan suoraviiva, mennään vähän niinku vastakattaan, niinku, ettei mennä ihan samaan linjaan kuin ja tuolla, niin jos se ainakin tasaa sitten niin vielä paremmin. No, yhden kiven se oli tuohon. Tuolta oli kans nakkelin kiviä tuonne. Oli kyllä kätevä se niin jyrä, kun se niitä kiviä toi tänne päisteihin. Niin tosiaan vähän niinku kivikarhulla. Niinku kivikarhulla vedetty konsana. Linja meni jossain esimerkiksi siihen linjaan. Lujaa täällä saa ajaa, se ei paljon ota voimille, kun se menee kuitenkin aika, se ei mene kovin syvään. Niin, toki renkaakin menee syvemmälle, kun se on pehmeämpää, niin senkin takia se voi olla, että se melkein menee normikylväsyvyyteen jo sitten kuitenkin tavallansa. Että, mutta tulo on kyllä hyvä, ei ainakaan kerrankin tarvii ajaa tällä kielä toista kertaa. Joskus näköjään kuplaa, tuossa on pari kiveä tuohon sivullekin, mutta hyvin. Se joko painaa ne hautaan niin syvälle maahan tai sitten tulee tuohon ihan pintaan. Se on jompikumpi tosiaan. Että nyt kun tälle keräis kaikki, niin olisi hyvä. Se 13 mä täällä tällä hetkellä ajan. Aika paljon kyllä huudataan tätä matalakierrostraktoria. Pitää nyt katsoa. Voi olla, että vaihdan jollekin muulle vaihteelle tai jotakin. Mä ajan nyt tästä tällä lailla, että jätän muutaman välihin. Ja hakeekin tälle linjalle. No joo. Ei, en mä tiedä. Eikä mulla kuulkaa tämän kummempia. Näin kuvin etunemmissäkin tai kuittaa. Tämä on tarkoitus olla tällainen lyhyt päivitysvideo, että mä haluan olla kuitenkin rehellinen, ettei mä nyt piilota tätä millään tavalla, että tänne nyt tultiin. Päätettiin kuitenkin tulla estämään, vaikka ei olisi tarvinnut. Että joskus meillä näissä maataloushommissa, niin eihän se aina mene nappiin tuon sään kanssa. Ei me ajateltu, että se sataa noin paljon ja että se sade vaikuttaa noin paljon, että se sitten tuolleen kovettuu. Ja jos olisi ne etulatat siinä kylökoneet, niin se ehkä olisi sen verran kuiva, että se olisi voinut mennä, mutta olisi se sitten kuitenkin tiivistänyt maata. Tuossa oli pieni, kun siinä oli maakiviä, niin ei saanut ihan pehmiä, eikö tasasta sinne jyrälle. Tai olisi saanut, jos olisi enemmän hinkannut, mutta mä ajattelin, että kun se on kuitenkin sen verran pehmiä, että kyllä se sillä kylvökoneella aika hyvin tasaa, mutta vaikka se lataa onkaan. Joo, mä kiitän ja kuitan. Tämän videon osalta me nähdään ensi videossa, missä ikinä nähdäänkään. Se olisi moikka moi, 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 piu, piu, piu.